Mä oikeastaan muistan vanhan katalogin 70-luvun alussa, mitä mä katselin. Se oli varmaan joku Broidin prätkäkatalogi ja ihailin silloin jo prätkiä. Ja no tietysti kitara ja musa vei miehen mennessään, niin ei sitten tullut autoiltua eikä sitten tietenkään hankittua prätkää, kun piti ostaa kitaroita ja vahvistimia ja käydä keikalla. Mutta 86, eli mä olin 23-vuotias, niin sitten tarjottiin, että tuus ajaan ajokortti meidän ajokouluun. Ja menin, koska halusin moottoripyörän. Sitten silloin täytyi ajaa ajokortti autolla, että sai ajaa moottoripyörää. Niin siitä sitten 2,5 Kawasaki heti käyttöön ja sitten melkein näihin päiviin asti on ajettu. Että muutama vuosi oli väliä, etten ajanut. Mikä sua moottoripyöräilyssä kiehtoo? No tietysti kun tekee tämmöistä hommaa, että käy soittamassa tuhansille ihmisille ja 10 000 ihmisille vuodessa ja on tuommoisessa tiukassa bändiyhteisössä, niin se on aika sosiaalista hommaa. Mä myös tykkään siitä, sit kun sä hyppäät moottoripyörän sarviin, niin ensinnäkin sä oot ihan yksinä siellä ja sitten se highway on kuitenkin aika mukava ajaa auringonlaskuun. Ja sit siinä on vähän niin kuin rockissakin, niin siinä on se voima ja siinä on se tunne. Ja se semmoinen, no kun ajaa tommosella harrikalla, niin ei ole vauhdin hurmaa, ei ole niin paljon, mutta ihan riittävästi kuitenkin. Siinä on aika paljon rockia. Tässä on nykyinen pyöräsi on upea musta HD Heritage. Kerro vähän tuosta laitteesta. Se on siis vuodelta 2013. Se on mulla ollut nyt 4 vuotta. Mä oon käynyt sillä Euroopassa. Ajoin just toissa kesänä. Tietysti viime kesä jäi väliin, kun oli tää meidän koronahomma. Mutta tänään viimeksi kattelin Italian tai Unkarin reissua. Että kun noi keikat tosta nyt loppuu syksyllä, niin taidan lähteä ajelemaan Eurooppaa. Ja mitähän se on? 1600-kuutioinen musta kaunokainen, tommonen oikein vanhan malliin tehty. Siitä kai se Heritage-nimityskin tulee. Ja nyt mä ajoin sillä kaikki keikat ja on ajanut tänä kesänäkin kaikki keikat. Keikkabussi menee menojaan ja roudarit pistää kamoja pystyyn, niin mä pamautan tolla sitten sinne backstage-alueelle. Päät kääntyy. Tänä kesänä on ollut uskomaton inkkarikesää ja hellettä ja lämpöä, mutta se menee tuolla sato tai paisto. No kyllä, juu. Eilen tulin Oulusta ja osuin siihen ukkosmyrskyyn, mikä tuli. Ja ei mitään, no Gore-Texit päällä. Gore-Texit päällä vaan, niin voi vetää kelissä kuin kelissä. Onhan se kuumaa ja aika painavat vehkeetkin on, mutta oman turvallisuuden takia ja sitten Suomen kesän takia, niin täytyy olla Gore-Texia päällä. Et sit kun lähdetään käymään kioskilla tai kahvilla, niin sit voi heittää pelkän nahkarotsi ja farkut jalkaan. Mutta kyllä pitkälle matkalle aina ajopuku. Sä oot tuolla HD:lla ajanut paljon Suomessa, mutta myöskin paljon Keski-Euroopassa eri puolilla. Millä tavalla sä vertaat suomalaista liikennekulttuuria esimerkiksi jonnekin Espanjaan tai Italiaan? No se olikin semmoinen asia, mikä piti ekana vähän niin kuin zoomailla, kun tuli toiseen maahan. Et mäkin vaihdoin aika nopeasti siitä Portugali, Espanja, Ranska, Sloveniaan asti Italia. Niin esimerkiksi liikenneympyrä on aivan erilainen niin kuin joka maassa. Et täytyy aina katsoa sillä tavalla, mennä jonkun auton perässä katsoa, että miten täällä ajetaan tämä liikenneympyrä. Ja no, Saksan autobaanat on tietysti se, että siellä saa olla kyllä huomattavasti varovaisempi kuin Suomen moottoritiellä, koska siellä tullaan sitten sitä kolmatta kaistaa todella lujaa. Et onkohan siellä nykyään jopa nopeusrajoitus? Ennen siellä ei ollut nopeusrajoitus, mutta siis se on joku 280 tai joku tämmöinen ihan mieletön se. Et siinä saa olla varuillaan. Italia nyt on omanlaisensa kaos. Ja Espanjasta tulee mieleen se asfaltin liukkaus. Mua varoitettiin sitä joka paikassa. Ekana kaverit varoitti täällä Suomessa ja sitten vielä kun mä lähdin
Malagasta ajaan kohti Portugalia. Muistan nyt, että se asfaltti on liukas. Se on siis jotenkin eri raekoko ja se rakenne on erilainen kuin Suomessa. Sinne pitää lähteä tossukin alta, kun pysähdyt valoihin, niin se ei vaan pidä. Vaikka se vanha klisee on, niin kyllähän se on se vapaus. Se on se, bändin aikataulut on ne, mitkä on, ja keikkabussit menee menojaan ja muuta, mutta mä saan valita ihan omat aikataulut ja omat reitit täällä Suomessa, kun mä ajan moottoripyörällä. Ja sitten kun kesäloma koittaa, kun mekin pidetään lomia, niin aika helposti lähden sitten kyllä pyörän päälle. Ja nyt mä oon löytänyt ton Keski-Euroopan. Tykkään ajella sit siellä, kun se maisemat on niin erilaisia. Sitten siinä on vähän semmoista seikkailuhenkeä. Että ei niin tarkkoja aikatauluja eikä niin tarkkoja reittisuunnitelmia. Koska et sä lomalla semmoisia tarvitte. Kunhan bensaa saa tankkiin, että se riittää. Tämä sun nykyinen HD on melkoinen unelmaprätkä, mutta onko sulla vielä jotain haaveita tai unelmia moottoripyörän suhteen? No, joskushan se oli totta kai perinteinen Route 66, mutta nyt mä juttelin parin kaverin kanssa, niin se San Franciscosta, onko se Highway 1 sinne Meksikoon, sanoi, että se on kuulemma nähtämisen arvoinen, että ehkä mä sen vielä jonain päivänä käyn ajamassa.